Hei vaan sinne muun TVn yleisöllä. Meillä on täällä joku tubettaja. Hetkinen, se taisi olla toi joku V-llä alkava. Mikä se nyt olikaan? Kerro nyt, kuka sä olit? Nyt jo Vinkare YouTubessa. Ja aika pitkään oot tubessa toiminut, koska se miksi mä halusin nyt oikeastaan lähteä keskustelemaan sun kanssa on se, että mä oon ihan kujalla niin kuin Suomen tubeskennästä, mitä se nykyään on, mutta joskus mä olin paljon enemmän kartalla. Joo. Niin mua kiinnostaa käydä läpi sitä, että kuinka paljon siellä tullut muutosta ja että onko sun mielestä se mennyt huonompaan vai parempaan suuntaan? No, miten se nyt sanoisi? Mä oon itse asiassa yllättävän huono seuraamaan silleen niin kuin yleisellä tasolla, mitä Suomitubessa tapahtuu. Toki niin kuin sitä tulee seurattua, että mitkä videot siellä trendaa. Ja mä nyt oon siis itse niin kuin ensimmäisen kanavan perustanut 2006 ja itse niin kuin tavallaan YouTube-sisältöä ammatikseni tehnyt 2017 vuodesta asti. Ja oon kyllä keskittynyt siihen, että tekisi vähän niin kuin sitä omaa juttua. Tubessa on tiettyjä trendejä, millä sä voit niinku ehkä saada tavallaan klauttia ja niinku ehkä katsojia ja silleen. Mutta mä oon koittanut pysyä siinä, että niinku tekee oikeasti semmoista sisältöä, mikä itsestä tuntuu niinku kivalta ja mitä on kiva tehdä, koska se on niinku, sit jos sä meet tavallaan pelkästään niiden trendien mukaan, niin sun kanavasta saattaa tulla semmonen vähän niinku trendien hautausmaa, ja sit kun sä teetkin jotain semmoista sisältöä, mistä sä itse tykkäät, niin se ei tavallaan saakaan sitten välttämättä niitä katsojia. Mutta kyllä niin kuin Suomi-tube on siellä niin kuin, se on valtavasti kyllä kasvanut vuosien saatossa. Ja tuntuu, että ei se niin kuin ole ehkä hirveästi pienentynyt. Jokut tyypit siellä porskuttaa aivan helvetin kovaa. Ja toki niin kuin itsekin olen joutunut tässä niin kuin pohtimaan, että niin kuin pitäisikö tässä nyt alkaa tekemään vähän sille ironisesti jotain tämmöisiä trendivideoita myöskin. Niitä on välillä ihan hauska tehdä, mutta niin. Mä lähinnä vielä mietin, että oot sä itse jotenkin väsähtänyt siihen, koska yksi mitä mä mietin, että aina kun mä kuitenkin käyn jotenkin palaamassa niin Suomi-tube-maailman, kato kaikki ne suosituimmat ja muuta, niin sieltä tuntuu, että kaikki on samaa muovista muottia, niin kuin ihan juontotyylistä lähtien. Että jos sinä menee, niin sitten yppää sille, hei kaikki, tervetuloa mun videolle ja tänään me maistellaan pääsiäismunia ja pääsiäismunat on tosi jännisissä tolla tavalla. Ja sitten siitä tehdään tommosia videoita ja sitten niitä on joku 1000 vastaavaa, niin siinä ei multu semmoista fiilistä, että okei, nyt mä jotenkin pääsen miettimään syviä kysymyksiä elämästä tai nauttimaan jostain hienoista kuvaustyyleistä tai muusta tämmöistä. Niin kyrpiks tää sua ittees mahdollisesti jollakin tavalla? Joo, siis kyllä mäkin oon tehnyt noita videoita silleen niin kuin nolla kontentti nimellä. Että se on vähän niin kuin se juttukin, että tehdään nyt tämmönen niin kuin tyhmä video, mikä on niin kuin YouTubessa hirveän suosittua. Kyllä muakin tavallaan joo välillä ärsyttää, että hei, no toi nyt teki tommosen herkkujen maisteluvideon ja se saa hirveästi näyttökertoja ja sitten itse näkee mukamas vaivaa ihan hirveästi johonkin videoon, mutta se on väärä niinku tapa tehdä YouTubea, et sä voi olla katkera siitä, että joku saa tommosella niinku niin sanotusti helpolla asialla niinku näyttökertoja, vaan se juttu niinku itellä ollut aina se, että sen pitää ymmärtää jossain vaiheessa, että sun pitää tehdä sitä, mistä sä itse tykkäät. Sen videoiden tekemisen pitää olla sulle kivaa. Ja kyllä niinku joo, välillä niinku sitä vähän katsoo silleen, että mitäs täällä nyt taas niinku, siellä on ne tietyt aiheet, mitkä ehkä herkemmin lähtee trendaamaan. Ja kyllä sitä niinku itekin tiedostaa sen asian. Ja niitä on joissain tapauksissa itekin niinku hyödyntänyt, että tekee jonkun trendaavan niinku otsikon. Ja nykyään hirveästi pitää tavallaan miettiä ihan sitä pikkukuvaa, sitä otsikkoa, sen pitää olla ihan hemmetin timantti, että se niinku oikeasti lähtee. Et ehkä niinku joskus aikoinaan niin semmoisella simppelimmällä, helpommalla sisällöllä jotenkin oli varmempaa se, että niinku itsekin sai vaikka näyttökertoja, mutta ei se niinku nykyään ole itsellekään mikään itsestäänselvyys, että joku video nyt, vaikka kuinka hyvä se sun omasta mielestä on, niin ei se välttämättä niinku saa niitä näyttökertoja, mitä ehkä toivoo tai näin. Onko siis mulla tapahtunut vähän semmoinen ilmiö, että kun on tullut ikään, niin sitten on vähän semmoinen, että nykynuorison sisältö ja kaikkea tällaista, ei tästä ole mitään, koska onko se oikeasti muuttunut sitten mitenkään sisältö? Mulla on semmoinen fiilis, että aina kun käy, mutta mä en tosi seuraa niin tiiviisti. Plus mä veikkaan, että mä en kyllä ole enää sitä kohderyhmää laikoihin. Niin onko se vaan sitten, että se on jotenkin jämähtänyt silleen paljon nuoremman niin
katsojakunnan kohdalle, että sitten ei niin kuin ole vaan sitten tyyliin 30 plus miinus kauheasti niin kuin ikään kuin tube-sisältöä? Kyllä sitä on. Mä oon itse 30 ja koen, että joo, kyllä mun niin kuin videot on silleen niin kuin, ja niitä voi katsoa vähän niin kuin kaiken ikäiset. Ja kyllä mulla on välillä tullut joku 50 taksikuski sanoa, että hei, hyviä videoita. Ja mun katsojista suurin osa, ainakin analytiikkojen mukaan, on täysikäistä, ehkä noin 85%. Mutta siellä on toki niin kun, on kanavia, jotka selkeästi niin kun tekee nuorille suunnattua sisältöä. Ja kyllä ne kanavat ehkä paremmin menestyy. Mutta kyllä niin kun, aika siis silleen kyllä verrattain vähissä on ne, ihan hirveä sanoa, mutta aikuistubettajat. Mutta mä en tiedä, missä vaiheessa sä muutut aikuistubettajaksi. Onko se sitten, kun sä hommat sen omakotitalon ja remontoit sitä? Koska ne on ne videot, mitkä mua tällä hetkellä esimerkiksi niin kuin Suomi-tubessa voisi vaikka kiinnostaakin. Koska se jotenkin riippuu niin sit sun omasta elämäntilanteestakin. Et kyllä sieltä sit YouTubesta löytää ihan kaikkea sisältöä, mitä sä niin kuin vaan haluut löytää sieltä, kunhan sä vaan niin kuin etit. Mutta se, että onko Suomi-tubessa niin kuin vaikka nelikymppisiä tubettajia, jotka tekee sitä niin kuin oikeasti silleen täysillä ja ammatikseen, niin en mä tiedä. Mä jotenkin vihaan sanaa tubettaja muutenkin, että se on vähän tommoista kyllä. No, mitä sitten, että onko sulla itsellä jotenkin kunnianhimoa? Että tietenkin niin kuin, joskushan tämä on aina tämä tietyllä tavalla, että onko tekeekö vaan niin kuin tubessa sisältöä tai muuta. Mutta ainakin jos katsoo kansainvälisesti, niin mä en Suomi puolelta tiedä, mutta kansainvälisesti sieltä löytyy niin kuin oikeasti mahtavaa niin kuin kuvaustyyliä, kaikkea editointia ja muuta tällaista. Mutta onko se sitten jotenkin sitä, että on vaikea tuoda esille niitä omia kunnianhimoisia tuotteita, että se missä alusta se on, niin se jotenkin latistaa sen tietyllä tavalla, että kukaan ei sit arvosta sitä itsessään. Mä oon ehkä itse huomannut sen. Mähän on siis aika kova hipisteleen kameroilla ja multa löytyy todella kalliit kamerat ja editointi-PC:t ja kaikki niin kun, systeemit. Ja mä itse kyllä tykkään hipistellä sillä editoinnilla. Ja, niin kun, mut siinä on tavallaan se ongelma, että mekin ollaan niin kun, meidän niin kun, kaveriporukan ja kollegoiden kanssa tehty vähän niin kuin semmosia, tai mulla oli itsellä oli jossain vaiheessa silleen, että olisipa hieno tehdä joku hieno niin kuin sarja, hienoilla kameroilla ja hyvin niin kuin TV-mäistä sisältöä, mutta YouTube on YouTube, sopiiko sinne TV-mäinen sisältö? Se on niin kuin ihan eri kysymys sitten. Sitten me jossain vaiheessa itse huomattiin se, että hei, onko tässä mitään järkeä, että me tehdään tää niin kuin tähän TV-tyyliin, että meillä on kuvaajat ja valaisijat ja äänimiehet ja kaikki. Mitä jos me tehdäänkin se YouTubelle niin kun, silleen uskolliseen tyyliin? Että, niin kun se on enemmän sitä, että me otetaan itse se kamera käteen, puhutaan suoraan sille kameralle. Mun mielestä se on ehkä kuitenkin se YouTuben suola, että se on niin kun, tavallaan henkilökohtaisempaa. Sä, niin kun sulla on suorempi yhteys siihen katsojaan ja sä niin kuin puhuttelet niitä sillä tavalla versus se, että sä teet TV-ohjelman ja laitat sen YouTubeen. Itse asiassa se on yksi, mitä mä oon ehkä jotenkin huomannut trendinä, siis sillä tavalla, että se autenttisuus tietyssä mielessä. Mä oon TikTokia seurannut oikeastaan paljon enemmän niin kuin Suomi-puolessa ja muuta. Et se, mikä oli ainakin 2015-2019 tosi vahvana, mun mielestä kyllä yhä, niin just tämmöistä puhuin, tämmöinen vähän niin kuin plastisuus, muovisuus. Niin kuin, että jos sä katot sitä tubettaa, niin ei sulla tule mieleen semmoinen, että tää on niin kuin rehellinen oma itsensä tai että se puhuu suoraan. Mutta pikkuhiljaa on alkanut tulla ainakin tämmöisiä sisällöntuottajia, jotka tuntuu, että ne puhuu suoraan kameralla. Ne ei ole semmoisia TV-shop-mainoskasvoja tietyllä tavalla. Pitääkö tämä paikkaansa niin kuin nykyisessä Suomi-tubessa, että olisi kasvamissa määrin tämmöistä autenttisuutta? Vai oletko eri mieltä, että se on aina ollut autenttista? Toi plastisuus kyllä ainakin osan kohdalla mun mielestä pitää paikkaansa. Toki sitä itselläkin varmaan on semmoinen tietynlainen tapa esiintyä ja puhua kameralle ja pysyä niin kuin, pysyä silleen niin kuin jotenkin, menee ehkä sille esiintymismoodiin, mutta mä oon kyllä huomannut myöskin sen, että kun ihmisiä kiinnostaa oikeasti se todella arkinenkin sisältö. Ja sitten kun sä oikeasti vähän avaat niin niitä vaikka oman elämän semmoisia raskaitakin aiheita, niin
vitsi sitä kommenttia tulee sinne ja niin kuin ihmiset pystyy oikeasti samaistumaan siihen. Ja kyllä niin kuin YouTuben niin kuin voima on siinä, että sä pystyt jotenkin samaistumaan siihen sisältöön. Et se on monesti se, olen huomannut sen, että, se on, että jos on joku semmoinen arkinenkin video tai arkinen juttu, mihin käydään vaikka jossain kaupassa ihmettelemässä uusia kalusteita, niin ne kiinnostaa enemmän versus se, että sä oot helikopteria ajelulla New Yorkissa. Koska sä pystyt jotenkin, siinä on samaistumispintaa. Kun mä oon tätä pitkään tehnyt, niin koen olevani silleen, niin kun sellainen niin kun autenttinen siinä kameran edessä. Et mä oon aika lailla semmonen myös ihan oikeassa elämässä, jos joku mulle tulee juttelemaan, mitä sit videoilla esiintyy. Mutta tota, itselle kyllä siis hyvin nopeasti siis niin kun ottaa silmään se, että jos joku on semmoinen plastinen, mitä sä just kuvailit, että jotenkin se niin kun esiintymistapa on jotenkin niin jotenkin ekstra, niin mä en ehkä itse hirveästi pysty katselemaan sellaista sisältöä. Mitä sitten toi, että kun Suomi-tubessa on erilaisia ihmisiä, niin varsinkin sulla on se sisäpiirin näkökulma niin kuin moneen henkilöön, koska sä oot tekemistä niin, kun ne kamerat ei ole päällä, niin onko siellä hirveän paljon sit semmoista isoa itsekeskeisyyttä, mikä tulee ihmisille, koska ihan varmasti on, että sitä ei voi olla näkymättä, että ihmisistä tulee tietysti jollakin tavalla ehkä semmoisia diivamaisia ja sitten varmasti se alkuperäinen motivaatiokin päätyy sinne on. Mutta mä en ole ainakaan nähnyt silleen, niin kuin, huomannut, että olisi ollut mitään isoja tämmöisiä Suomi-tube-draamoja, siis semmoisia riitoja, mitä näkee jenkkiläisissä tubessa enemmän, että ehkä jotain pientä. Mä muistan, että Suomi-tubessakin on ollut niin sanottuja paskamyrskyjä. Ja se on itse asiassa liittynyt just nimenomaan tohon, mitä sä mainitsit, että jotkut on pitänyt sitä sisältöä ehkä niin kuin epäautenttisena silleen, että kun se ei niin kuin vaikka, jos joku ei ole vaikka kiroillut videoillaan, niin sit se on siveyden sipuli ja näin, terveisiä harmaa korvalle. Mutta draamaa onko ollut nyt viime aikana? Ei ehkä. Mun mielestä jengi keskittyy niin kuin siihen omaan juttuun ja itse pystyy ehkä niin kuin silleen niin kuin arvostamaan sitä, että okei, sä teet sun omaa juttua, mun ei tarvi siitä olla kiinnostunut. Ja niin kuin kantsi vaan keskittyy siihen omaan juttuun ja itse on niin kuin löytänyt kyllä niin kuin semmosia kollegoita, joilla jotka ei todellakaan ole mitään semmosia itsekeskeisiä, että mä en niin kuin itse kyllä sitä siedä, että olisi jotenkin semmoista meininkiä, että kyllä se pitää olla semmoista niinku, että ollaan niinku siellä maan pinnalla. Kyllä sen pitää olla semmoista. No oliko sulla mitään semmoista, että kun sulla on kuitenkin sit lähtenyt se kasvusuunta jossain vaiheessa tosi vahvasti päälle, niin huomasit sä, että sulla piti olla vähän jotain itsereflektiä, että sulla meni vähän semmoinen fiilis päälle, että ettekö te tiedä kuka mä oon? Tai jotain silleen, vitsi mitä ei mahtavaa sisältöä. Eikö sulla ollut mitään tämmöistä niinku kasvukipuja tietyllä tavalla? Joo, siis okei, se on ehkä liittynyt siihen, että on ollut vähän jotenkin vaikka katkera siitä, että no muistan, että mulla on ollut kyllä semmosia vähän negatiivisia asenteita, että mä oon lähtenyt siitä, että mä oon tehnyt sketsejä, sit tuli vlogit, niitä katsoi vähän silleen, että mitä helvettiä, että miksi joku esittelee sen kauppakassin ja niin kuin, kuka tämmöstä kattelee, ja sit me tehtiin sketsejä siitä, että kuinka jotenkin outoa tämä on, mut nyt musta on itsestä tullut semmonen tyyppi, joka esittelee ne kauppakassin sisällöt ja teen niinku tavallaan vlogeja työkseni. Että niin ne asenteet vaan muuttuu ja sit myöskin ehkä ollut joskus sitä, että tavallaan kun itse yrittää panostaa mahdollisimman paljon siihen kuvanlaatuun ja se, että on aina parhaat kamerat ja editoinnit ja näin, niin se vaatii kyllä just nimenomaan tuommoista niin kuin, että sä meet vähän niin kuin palaat sinne maan pinnalle, että ei sen välttämättä se YouTuben sisällön tarvi olla niin kuin niin jotenkin hienoa, vaan se on niin kuin niin monesti vaan todennut sen, että just semmonen vähän arkisempi ja rososempi sisältö niin kuin voi ihan yhtä hyvin menestyä tubessa versus se, että se on timanttisesti editoitu, sä oot niin kuin käyttänyt ihan superhienot jotkut efektit sinne ja tälleen, että mä oon jotenkin vähän niin kuin menee silleen aalloissa, että niin kuin jossain vaiheessa niin kuin hinkkaa ihan hirveästi sitä videoa, mutta sitten jossain vaiheessa niin kuin onkin ihan silleen freshi ainakin itse tehdä sitten semmoista niin kuin vähän simppelimpää. Ja monesti sitten tuleekin sitä kommenttia, että hei, olipa kiva tämmönen vähän niin kuin rennumpi video.
tubettajasta. Mitä sä koet, että tekeekö tubettajat tärkeää työtä? Sillä, että jos sä mietit, että jos joku tubettaja, no sanotaan vaikka Setspix, ei koskaan ollut tubettaja, olisiko Suomi menittänyt jotain merkityksellistä, vai olisiko se ollut vaan sillä, että sillä ei olisi ollut mitään merkitystä itessään, että sit ihmiset olisi vaan kattonut jotain muuta sisältöä. Että onko se jotain semmoista ikään kuin paikkaamatonta sisältöä tuotettu niin sanotusti? No jos joltain mielipidekyselyitä kattelee ja sitä, että onko YouTubettajan työ niin kuin arvostettu, niin eihän se todellakaan ole mitenkään arvostettua. Ja sitten on nykyään on sana vaikuttaja. Mä niin kuin en tykkää myöskään siitä sanasta, koska mä en ehkä itse halua niin sanotusti vaikuttaa. Mua ei ehkä kiinnosta niin kuin omilla mielipiteilläni ottaa niin kuin kantaa jotenkin poliittisiin tai ajankohtaisiin aiheisiin. Mun niin kuin tavallaan se juttu siinä mun omassa sisällön tuottamisessa on se, että niin kuin mä haluan tuottaa semmoista niin kuin kevyttä, kivaa viihdettä, mitä on kiva katsoa, mistä tulee ehkä hyvä mieli. Mä en itse jaksa välttämättä aina katsoa semmoista hirveän niin kuin kantaa ottavaa niin kuin sisältöä. Jotkut tyypit on siinä hyviä, mutta se, että onko Suomessa ollut semmoisia niin kuin oikeasti, mitkä olisi jotenkin aiheuttanut semmoista. Kyllä varmasti niin kuin on tyyppejä, jotka sanoo mielipiteensä, ja niin kuin onhan tämä niin kuin some ja nämä kaikki niin kuin tässä niin kuin koko aika menee eteenpäin, ne ihmisten asenteet, ja on niin kuin vaikuttajia, jotka niin kuin oikeasti ajaa jotain semmoisia tärkeitä asioita eteenpäin, vaikka nyt jotain ilmastonmuutosta, jotain ihmisoikeuksia ja kaikkea tämmöistä, niin kuin vähemmistöjen oikeuksia tämmöisiä, mutta mä oon itse silleen pysynyt ehkä niistä silleen, mä oon koittanut vaan keskittyä siihen omaan juttuun ja en halua välttämättä silleen vaikuttaa ihmisten mielipiteisiin tai nyt hirveästi ottaa kantaa, koska mä koen, että ei mulla nyt ole välttämättä niin hirveästi edes niihin asioihin antaa mitään niin kuin omaa mielipidettä. No sitten tähän loppuun mä mietin sitä, että kuitenkin joku, joka katsoo tätäkin videota silleen, että vaan mäkin haluan kyllä olla tubettaja, mä haluan tehdä sisältöä. Niin se, että minkälainen psyyke kannattaa olla, jos ryhtyy tubettajaksi, koska ainakin mä itse voin heti sanoa, että ei kannata olla just semmonen tyyppi, joka silleen, että hei, kaikki haluaa nähdä mun sisältöä, jolla on semmonen boostattu ego, mutta tosi vähän oikeasti itsetuntoa, koska siitä tulee just sitä draamaa ja kaikkea muuta. Mutta onko sulla jotain semmoista, että miten ihminen tietää, että kannattaako mun ylipäätänsä lähteä tähän? Miten sen tietää? No joo, mulla itse on saattanut joskus härsyttää, että se tavallaan se lähdet tekemään tubea sillä ajatuksella alusta alkaa, että tulee vaikka mun ammatti tai vaikka, että mä haluan julkisuutta. Se on mulle jotenkin, en mä koe sitä mitenkään, mä ei silleen niin julkisuus kiinnosta. Toki se on kiva, että omalla kanavallaan seuraajia, mutta jotenkin se tuntuu niin erilaiselta sitten taas, että sä menisit tuolla monessa eri TV-ohjelmassa, olisit niin sanottu perinteinen julkis. Mut se, että sä haluat tehdä tai olla YouTubettaja, niin se on aika kivinen tie. Jotkut saattaa breikkaa ihan yhtäkkiä. Kaikki on samalla viivalla. Jos se on sun mielestä helppoa, niin siitä vaan kokeile. Mut ei se ehkä välttämättä ole ihan niin helppo niin lähteä tälle uralle. Mä oon tätä tehnyt vaan niin pitkään, että mä oon tavallaan ollut jotenkin siinä niin kuin Suomi-YouTuben murroksessa jotenkin messissä ja niin kuin jotain kautta sit saanut niin kuin vaan niitä seuraajia. Mutta se pitää vaan niin kuin muistaa, että sitä pitää tehdä niin kuin sillä mentaliteetillä, että sä saat itse siitä jotain niin kuin mielihyvää ja semmoista, niin kuin, että se on sun mielestä itsellesi kivaa tekemistä ja sä haluat vaikka oppia videoiden tekemistä. Mun periaate on niin kuin omilla videoilla myöskin ollut se, että mä haluan niinku opetella niinku paremmaksi, kehittyä paremmaksi niinku kuvaajaksi ja editoijaksi. Ja jos tää niinku työ multa vaikka loppuu jossain vaiheessa, niin mulla on niinku näyttää vaikka niiden omien videoiden kautta se mun oma osaaminen, että mä pääsen niinku johonkin oikeisiin töihin myöskin. Et kyllä se niinku, ehkä se on niinku väärä niinku ajatus lähteä tähän, että jos sä haluat vaan tehdä jotain hienoa tai niinku olla se jotenkin julkistakaan sille.
Joo, tää oli itse asiassa mulle, mä mietin tätä reflektiota tätä kun keskustelua, tää oli mulle ärsyttävää, koska mä en voi olla eri mieltä sunkaan kauheasti. Mä olisin toivonut, että susta tuli joku semmonen, että Suomi tupee tosi hyvää sisältöä, että et sä vois sanoa noin, ja sit sä olisit lopulta lyönnyt mua tai jotain tämmöstä. Niin me ei saatu nyt mitään semmoista draamaa, niin mä oon vähän pettynyt, mutta tota, me saatiin keskustelua kyllä. Hei, no joo, joku pitäis nyt semmonen joku ainakin raflaava pikkukuva keksiä tälle videolle, että pitäisikö mun ottaa vähän niin kuin sua kiinni tosta niin kuin, ja joku tämän, tiedätkö, silleen, koska nyt pitää oikeasti alkaa miettiä sitä pikkukuvaa. Miten me saadaan katsojia tälle? No yksi ainakin mitä mietin oli semmonen, että miksi Suomi-tube on tosi perseistä ja sit sun on sun naama, koska sit jos joku katsoja on silleen, niin se on silleen, mitä sanoks vinkare noin, onks vinkare tota mieltä, no, niin sitten klikkaisi ton. Joo, totta, mulla pitää olla vähän semmonen, joku tämmönen, tiedätkö, vähän semmonen facepalm tai joku, tiedätkö, tämmönen. Nyt, ja sitten joku oikeasti raflaava otsikko silleen, nyt rehellistä palautetta tai vinkare avaa sanaisena arkkuunsa tai jotain, tiedätkö, se pitää olla tämmöistä. Toi on vähän ärsyttävää. Mä haluan sanoa tähän väliin. Itse asiassa me voitais nyt sillä lailla tehdä sellainen juttu, että sä päätät sen otsikon tähän videoon. Oho. Wow. Mikäköhän tää nyt olisi? Tää on se oikeasti kaikista ärsyttävin ja hankalin osuus. Sen takia mäkin vihaan sitä. No niin, voi jumankaan. Pitääkö mun tehdä niinku sun työt täällä sun puolesta? Jumalauta. Tämmöstä on. Tää on ihan paska media tää Muun TV. Muun TV on paska media. Pistä se. Ei, vinkare. Okei, vinkare. Raivokas, en mä tiedä. Pitääkö siihen? Joku clickbaitti nyt pitäis. Vinkare, raivokas tilitys, Muun TV, paska media. Vaikka toi, se on hyvä. Toi on hyvä, et uskalla laittaa tuota. Toi niinku thumbnaili vai sit se video otsikoksi, kumpi on parempi? Teksti yleensä. Mun mielestä niinku ehkä otsikosta joku tommonen ja sitten tota, nyt joku semmonen dramaattinen pikkukuva tälle. Meidän pitää nyt niinku tässä videolla jotenkin. Otas tää toi. Joo. Ja mä oon jotenkin silleen, miten pitää naama näkyy, se pitää olla silleen. Valoa alemmas. Oi, toi vois olla aika. Joku tommonen pitää olla siinä pikkukuvan. No niin, siitä saatiin hyvä loppu tähän kaikelle. Joo. En mä tiedä, voitko kyllä sanoa, että pitäisikö Suomen liittyä NATOon? Wow, wow! Miksi mä just sanoin, että mä en tiedä. Mä oon kysynyt tätä joltain ammattilaiselta, mutta ei sekään oikein osannut sanoa. Mä voin paljastaa, että tää oli testi, jos sit vastannut tähän sun mielipiteen, niin mä oisin ollut pettynyt, kun mä oisin sanonut, että ei tuolla mitään selkärankaa, toi nyt kuitenkin antaa mielipiteensä, vaikka se just sanoi, että ei pitäis antaa. Okei, no niin, mä pysin erossa tästä, niin tää oli hyvä. Mä jotenkin vähän, mua pelotti tulla tähän sun kanssa haastatteluun, koska mä tiedän minkälaisia juttuja sulla välillä on, niin en mä tiedä, vähän jännitti. Joo, mä kannatan Varsovan liittoa. Okei, hieno juttu, mulla ei mitään hajua, mikä se on, tää niinku kertoo vähän jotain mun sivistyksestä ehkä. Sellaiset setit. Nyt tähän voi ottaa tämmösen vaivaannuttavan lopun. Tää pitäis niinku loppua, mutta sit kuitenkin tää niinku menee. No niin, tää on itseasiassa paras aina niinku haastattelussa niinku haasteltava lähtee pois. Itseasiassa tosta niinku varmasti myös on ihan hyvä kuvake.